Riku tuli toiselta puolelta planeettaa tänne tekee täysiä reinejä, niin sitten me tänään sitten toteutettiin. Nyt näytä meille kaikille, mihin susta on. Tää on vikasäämmönen kova sarjaksi, niin... On. Noniin. Mä oon tässä mukana. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta, kun tehdä tuota tuttuu liikettä, jonka sä osaat jo. Laita silmät kiinni, löydä se oma paikkasi. Keskity hengittämiseen. Mene syvään paikkaan. Saat tuottaa niin paljon aggressiota tähän kuin haluat. Kaikki kiukku, paha olo, saat vittu vaikka itkeä, se on mulle ihan sama. Mut sä et lopeta ennen kuin mä annan sulle luvan. Sitten otat happea vaan. Laitat rallin käyntiin. Mä oon tässä koko ajan läsnä. Ja lisää! No niin, käytä sitä kiukkua vaan! Anna Les, lisää! Työnnä! Yks vielä! Työnnä, saatana! Työnnä! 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 Oot ansainnut mun kunnioituksen. Se oli tosi hyvä. Riku on rikki. Riku reinas on lujaa. Hieno Riku. Elämän rankin reini. No, se oli ekaa kertaa, kun reinas nyt virallisesti mun kanssa. What's up? Tervetuloa taas Testaarisen pariin. Kerrotaan vähän, mitä tässä kaikki on tapahtunut. Rehellisesti sanottuna on ollut tosi haastavaa aikaa. Monella eri aspektilla on ollut töissä kiire. Uutta työprojektia tehty, Better by Day. Se on rasittanut, työllistänyt paljon. Me ollaan otettu oma aikansa siinä, että meillä on aluksi deadlineit, laitetaan se tolleen käyntiin, mutta mä olisin, että ei nyt hätäillä tämän kanssa. Tehdään kaikessa rauhassa tästä hyvää. Ja niin me tehtiin. Se oli mun mielestä hyvä. Eikö ollut kielmo? Kyllä vaan. Ja sitten on ollut parisuuden ongelmia. Ollaan siis puhuttukin jonkin verran. Mutta sehän kuuluu elämään. Ja siksi mä ajattelinkin, että eikö se ole aitoa? Ihmisiä kiinnostaa toki. Ja kaikilla ihmisillä on parisuuden ongelmia. Se on kaksi ihmistä, ne joutuu klikkaa yhdessä. Niin joskus ne ei vaan synkkaa ja uusia juttuja on elämässä ollut, jotka on tehnyt hankaluuksia ja riidat on siinä mielessä hyvä, että niistä voi oppia. Ja ollaan tapeltu kovaakin, että ollaan oltu hieman asumuserossa, nyt se menee tuonne päiväksi 8, ollaan vähän hetken aikaa tälleen. Ja se on meidän työkalu ollut aina Melissan kanssa, että aina jos menee liian rumaksi ja sitä riitelystä tai neuvottelusta ei tule tavallaan niin kuin minkäännäköistä tulosta, niin meidän työkalu on ollut se, että jäähdytetään. Nyt on liian kuumaa, niin mennään etäälle. Otetaan vähän happea. Ja sitten ollaan mietitty omissa oloissamme pari päivää ja sitten se on yleensä alkanut ratkea itsestään siinä sitten. Et ihan hyvä työkalu kokeilu ihmiselle sinne toiselle puolelle, että jos teillä on kumppanin kanssa ongelmia, niin tämä on auttanut meillä. Kaikilla on omalaisia työkaluja ja mulla ja Melissalla esimerkiksi, että me ollaan niin tulisia, että sitten ne vaan heittää niin kuin bensaliekkeihin ja se ei niin kuin johda mihinkään. Tämä on meidän työkalu ollut ja se on toiminut ja tällä hetkellä siis on kaikki hyvin, all good. Eli meillä on tänään tämmöinen kommunipäivä, viikonloppu. Meidän viikonloppuisin me yleensä yritetään sitten tehdä jotain. On joku tapahtuma, reissu, käydään rannalla, käydään shoppailemassa, käydään ties missä huvipuistossa, tullaan käymään sun muuta hauskaa, tullaan tekemään. Tänään meillä on tämmöinen grilli-nuotioilta. Viimeksi oli ajahuaskaa, seuraavaksi on varmaan taas ajahuaskaa. Jotkut menee ajahuaskaa ja jotkut haluaa mennä tekemään muita juttuja. Ja treenannut todella vähän itse, että kaiken hulluuden keskellä, mitä täällä on ollut, ja lopetin kilpakehon rakennuksen ja anabolisten steroidien käytön, niin sekin on ollut iso muutos mun elämässä tämän kaiken keskellä, niin sitten ottanut ehkä, että okei, no nyt jos mä en kilpakehon rakenna, mä en rakenna, niin nyt mun ei välttämättä tarvitse treenatakaan niin paljon. Hoidetaan nämä muut elämänosa-alueet kuntoon. Pidetään huolta kommunilaisista, pidetään huolta, että niillä on kaikki hyvin. Onko teillä ollut, Elmo, kaikki hyvin? On. No niin. Mitä? Aset täällä, onhan sun kaikki hyvin, Elmo, onhan sun kaikki hyvin. On, kaikki ei mitään. Ihan viestiä, puhuttele takkaan. Mutta elämä rullaa täällä. Olisin halunnut kuvata enemmän testdarissa ja näissä välipäivissä, mitä näiden jaksovälissä on ollut, mutta
Ei ollut se oikea energia, mutta we're back baby, eli oli pieni breikki ja mä halusin kuvata näitä tosi paljon. Ja meillä on tulossa lisää kommunilaisia taas tänne, lisäkäsiä, apukäsiä, eli kontenttia on tulossa ja todella makeata kontenttia. Nyt olen taas treenaamassa ja treenataan painoilla. Ja mulla on alkamassa, niin kuin olette noista aikaisemmista velokista huomannut, niin vähän nyrkkelyjuttuja. Eli vähän uutta virikettä. Mä taisin joskus mun podcastissakin puhua, että kun kilpakehonrakennus loppuu, niin mä haluan lähteä tekemään jotain uusia juttuja. Mä haluan lähteä niin kuin kamppailemaan tai hankkiin mobilisoivia liikkeitä, toiminnallista kestävyyttä. Et mä olisin vähän niin kuin sellainen fucking machine that can't do anything, you know, like, että mä pystyn ottaa tosta elmon niskaan, mä voin mennä vuoren huipulle, tai jo, että jos mä oon kehonrakentaja, mä oon hyvä niissä kehonrakennusjutuissa, mutta heti kun sä astut kehonrakennuksen ulkopuolelle, ihan sama mikä se on, paneminen, juokseminen, kamppailu, mikä ikinä, niin sä oot pois pelistä tosi nopeasti, koska se lihasmassa polttaa happea ja liikkuvuus voi olla usein huono, elikkä mä rakastan kehonrakennusta, se on mun suurin intohimo, mitä on. Ja mä oon saanut sitä tehdä 10 vuotta ilman, ettei tullut mitään terveyshaittojakaan. Niin nyt lähdetään sitten kokeilemaan muita juttuja. Mä tuun treenaamaan, tuun bodaamaan kyllä, mutta se mun pääfokus ei välttämättä ole kasvata lihasmassat. Mulla on hyvät massat, mä pystyn ylläpitämään niitä, mä pystyn ylläpitämään mun voimatasoja. Mä haluan pitää mun voimatasoja, lihasmassaa, hyvän fysiikan ja mä haluan olla toiminnallinen. Pystyn tehdä asioita kehon painolla. Eli nyt koitetaan saada se keho toimimaan kaikessa tavallaan. Ja toi nyrkkeily olisi nyt sitten semmoinen, ehkä jopa päälaji. Meillä ei ole vielä hirveän hyvää platformia, missä mä pystyn sitä tehdä. Eikä Toni Hakala asuu 2-3 tunnin päässä. Toinen nyrkkeilyvalmentaja Bruno, ehkä tuutte tapaamaan kohta. Niin Bruno asuu tuossa 1,5-2 tunnin ajomatkan päässä. Täältä mä löysin yhden sparrikaverin jo itselleni jonkun alle 90 kilon nyrkkeilymestari, joku nuori tyyppi, joka sanoi, että hän pystyy vähän jeesaa mua. Eli siitä mä saan kaveria. Kommunilaiset voi antaa pistareita sun muuta, mutta ideana olisi vähän niin kuin se, että lähdetään vähän nyrkkeilemaan ja katsotaan, jos jotain semmoista niin kuin matsin tynkää. Eli mä hurahdan asiaa, niin se lähtee aina lapasesta niin sanotusti. Ja ei ole vielä mitään päätöksiä tehty. Mä oon 2 nyrkkeilytreeniä tässä tehtynä. Ja itse asiassa vähän taittu polvi siellä yhdessä nyrkkeilytreenissä ja ollut, mä edes on pystynyt niinku treenaamaan jalkoja nyt viikkoon, nyt se alkaa olemaan hyvä. Mutta uutta intoa, toivottavasti tämä kiinnostaa teitä, varmasti joku testitimo menee ottaa nyrkkeilymatsia turpaa jotain brassilta, niin sehän kiinnostaa kaikkiin varmasti, kaikki että haluatte nähdä, kun mä saan pataa, niin sitä kontenttia on tulossa teille, eli käykähän kaupasta hakea popcornia, koska shit is about to hit the fan, yeah. Ja tänään mä reenaan rintaa, olkapäätä ojentajia, ja mulla on tänään treenikaverina Riku. Riku on kommunilainen täällä, Riku on mun valmennuksessa. Rikun YouTuben kanavan te näette tässä. Eli käykää seuraa Riku. Riku tekee kans vlogeja. Tosi innokas, seminuori kaveri. Rikulla on semmonen tausta, että Riku oli, nyt mä sanon testatimo kielellä, valmentajana hyvänä ystävänä, mä voin sanoa, että Riku oli läskipaskan narkkari. Eikö niin? Juurikin näin. Paljon sä painot pahimmillaan? 120-130 kiloa, jotain siitä väliltä. Ei niin paha kuitenkaan. No ei silleen, mutta ulkonäöllisesti se. Joo, ja pelkkää läskiä. Ja niin. Nyt Riku on sitten treenannut. Kauan sä nyt treenannut niin kuin salille, milloin sä menit niin treenannut? Vuoden ja 3 kuukautta about. Yeah. Ja Riku reinaa kovaa. Se on mun HC-valmennettava. Se, mä, kun Riku lähettää mulle treeniklipit, niin mä aina katsoin, että god damn it, vittu, mä itse reinaan löysemmin. Pistäkää Riku seurantaa. Riku reinaa jalkoja, ja mä jumppaan Rikulle vähän jalkajumppaa tänään, vähän etureisi painotteisesti. Ja treenataan tässä kovaa, ja sitten meillä on grillaamista ja nuotiilta ja kommunielämää. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Dayssa me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla, kuntosalilla, jolla me kasvatetaan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan, ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venytellään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Dayssa
Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilmainen kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katso miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain 1 euron päivässä. 1 euron päivässä, jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli jos sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan, kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tämä appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile. Onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna, mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. Ja polvia vaan, polvet vaan eteen. Polveen vaan eteen. Ylös voimalla. Just näin. Elikkä me imitoidaan vähän niinku hakkia, mutta tää tulee vähän eri kulmasta ja kun meillä on vielä korketta kantapäällä, niin se helpottaa tuota nilkkaa paljon. Ideana tosi suuresti on tää jarrutusvaihe tässä, elikkä time under tensio. Riku ei pääse missään vaiheessa lepäämään, kun se ei suorista jalkoja täysin, vaan se koko aika lähtee jarruttaa. Tää eristää etureiden täysin, tää suojelee meidän alaselkää paljon, ottaa pakarat aika hyvin pois pelistä myöskin. Jees, se on siinä 10 kiloa lisää aina. Joo. Ja meikäläinen tekee vinopenkkiä tangolla. En oo päässyt tekee vapaapaino vinopenkkiä pitkin aikoihin, kun tää vaatii vähän niinku vahvan varmistajan. Eli Smithissä pystyy vähän turvallisemmin tehdä yksin, ja jos ei ole vaikka jos Melissa ollut varmistamassa, niin siis se pystyy auttamaan muutaman. Mutta tässä täytyy olla vahva, että jos haluaa mennä vaikka failureen, mikä nyt ei välttämättä tänään ole mun objekti, että treenata superkovaa, vaan kun en ole muutenkaan niin paljon reenannut, niin kunhan nyt vaan aktivoi sitä kehoa ja se lihasmassa taas takaisin herää sieltä henki niin sanotusti. Mutta tää on kyllä ihana ja tosi tehokas rintaliike. On aina tykännyt vinopenkistä nimenomaan. Oh yeah, feels good baby. Oi että se treenaaminen on mukavaa. Jos mä jonkun viisauden saan tähän sanoa väliin, niin tosi useasti ihmisillä on ongelmia elämässä ja se vastaus ja ratkaiseva tekijä heidän ongelmiin löytyy siinä työssä, jota he välttävät tehdä. Eli on kyseessä sitten vaikka huono parisuhde tai parisuhde ongelma, niin sen sijaan, että ne löytäisi keinoja ratkaisemaan sen ongelman, ne hyökkää. Tai sulla on ongelma, että ylipainoa, sä et viihdy sun kehossa. Se ratkaisu on siinä työssä, mitä sä vältät tehdä yleensä. Kuntoilu, liikunta, hyvinvoiva keho. Se on se on todella iso lääke kaikkeen. Elikkä jos sä et voi hyvin sun kehossa, niin se korreloituu kaikkeen sun tekemiseen. Mulla on itselläni itse asiassa ollut tällä hetkellä vähän semmonen, että ei ole ehkä ihan niin comfortable in your own body.
menetän lihasmassaa. Tietyllä tavoin myös minäkuva muuttuu, kun mä en enää nouse kehonrakentaja testosimo. Mä oon ollut pitkän aikaa ilman aineita. Mä oon useasti menettänyt mun lihasmassa, kun mä oon tehnyt tai someprojekteja, subathoneja ja sun muita, reissannut ympäri maailmaa, enkä bodannut. Et se ei ole niin iso sellainen menetys, mutta niin kun siinä on ollut kyllä sitäkin transitioa. Ja kun mä en treenannut ja oli kiire tehdä muita juttuja ja keskityin muihin, niin mä huomasin, että se hyvinvointi, henkinen hyvinvointi vähän alkoi niin kuin vähän laskemaan, kun mä en treenannut. Mä en tehnyt sitä lääkettä mun keholle. Sä aktivoit sun kehoa, liikutat sitä, harjoitat sitä, hyvän alun hormonit lähtee hyrräämään kehossa. Aineenvaihdunta, kaikki. Keho tykkää siitä. On liikuntamuoto mikä tahansa. Tänään mä tein, itse asiassa aloitin tänä aamulla, mä tein tunnin kardioa. Ja ai vitsi, se tuntui hyvältä. Hiki vaan, mä olin ihan litimärkä, boksereis vaan veiväsin tuolla. Ja se oli vaan siellä, mä ajattelin vitsimään tätä missasin. Mä rakastan tätä kardioa, niin kun laittaa silmät kiinni ja mennä semmoisen omaan feng shui-tilaan. Se on jopa omalla tavalla kivempaa väliä kuin itse rankka salitreenaminen. Kun salitreenamisessa tunnet kumminkin kipuja tälleen. Niin pointtina vaan tässä on se, että ihmiset liikkukaa ja jos teillä on ongelmia elämässä tai haasteita, niin te tiedätte sen ratkaisun, mutta ehkä välttelette sitä. Älkää vältelkö, kohdatkaa se, tehkää se työ. Sieltä se ratkaisu tosi monen ongelmiin löytyykin sitten. Lähdetään treenaamaan. Täällä 8, mutta sä teet ne hyvät toistot sitten. Boom! Yeah! 1. Yeah! 2. 3. Yes, anna mua. Yeah! 4, puoliväli. Yes! Hitaammin alas, hitaammin pidä se etureen painetta. Ja ylös. 2 vielä, hitaasti pidä paine. Ylös. Ee se viimeinen, rauhassa. Happi! Yllättävän kevyttä. Kevyeltä näyttää. Tosi kevyen tuntuiselta. Sitten teet niin pitkään kuin mä sanon. Pidä pää kylmänä. Nyt se on kunnon treeni tulee tässä sarjasta. Pidät sen paineen siellä. Vapauta. Sä oot vieteri. Se kiristyy ja paineistuu, mitä alemmas sä meet. Jes. Hitaasti vaan. Ja kunnolla nyt happea. Nyt kunnolla happea. Tiukkana. Vapauta. Hyvä. Happi. Ja voiman ylös. Jes, tulee vielä. Älä anna periksi. Ylös. Jatkuu. Ei lepoa. Älä pääse kevyesti. Mennään vaan. Sit mennään. Anna vaan happi. Boom, ylös. Tulee. Vielä. Ja työnnä. Jes, jatkuu. Jatkuu, happi. Työnnä. Tulee vielä yksi. Yksi vielä happea. Ja paina vaan, paina vaan, paina vaan. Paina nyt saatanan läski. Paina nyt vittu. Vielä ylös, saatana. Noin me treenataan. Mä sanon, että toi läski treenaa vitun kovaa. Hyvä Riku. Noin sitä pitää. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, painaa, painaa, 8, 9, 10, 2, auta. Joo. Hyvä. Nosta, nosta, nosta. Jeppari. Sit vaan kaikki rauha. Älä ajattele toistoja, ajattele aikaa tension alla. Time under tension. Menoks. Jep. Jep. Keskity polvi eteenpäin, polvi eteenpäin, polvi eteenpäin. Juus näin, juus näin. Ja sieltä työnnetään. Jep.
Sitten laitat jalat suoraksi hetkeksi aikaa, ota jalko vähän taimas, jalko vähän taimas. Jes. Nyt pidät sen polvet siellä edessä. Korin se asento vähän, mennään polveen eteen vaan. Jes. Älä anna kantapään nousta kuitenkaan. Ja työnnä. Ja työnnä. Ja työnnä. Ja työnnä. Älä kiemurtele. Työnnät jaloilla sen ylös. Sit vaan mennään. Jatkuu vaan. Mennään. Hyvä. No mennä vaan. Ylös. Hyvä. Sit pumpaa 10 nopea. 10 nopea. Nopea vaan mukana. Yhdys. Kaksi. 10 täyteen. Et luovuta. 3. 4. 5. 6. Jarruta enemmän. 3. 2. 1. Total destruction. The beta male has fallen, and the alpha will now conquer his glory. No niin. Hyvää työtä, Riku. Joo. Kutsutaan käytännössä sana intensiivistä treenaamista. Ja intensiivisen treenaamisen lopputuloksena on yleensä tämä. Oh yeah. Ei mitään, Riku, jos sä oot hengissä, niin odotaanko mulle semmonen hyvä yksi vahvempi sarja tähän vielä? Joo. Otetaan vaan. Mennään polvet, mennään alta. Okei. Okay. Time to grow titties. Oh yeah. Mut se, mihin mä aikoinaan ihan aluksi rakastuin, oli vaan se salitreenaaminen. Salilla oli kiva mennä, siellä oli kiva treenata, sit tuli hyvä fiilis. Niin tota, vaikka ei tässä nyt kilpailla enää, niin näin, niin mä edelleen saan tästä, mitä, mihin mä rakastun aikoinaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vielä yksi, vielä yksi. Ja työnnä, työnnä, työnnä. Hyvä. Oh yeah. Ei tarvi olla kehonrakentaja, että on vahva. Okei, Riku on tehnyt tosi intensiiviset kapeet smittikyykyt. Sitten me eristetään Rikun etureidet reiden ojennuksilla. Tässä ideana meillä on nyt fleksio ja se pito siellä fleksiossa. Eli tota, älä missään nimessä pumppaile, vaan jalka suoraksi. Purista niitä reisiä. Aattele toistoja. Ja me otetaan paljon toistoja. Siitä vaan 20 toistoa pohjalle. Tää on helppo osuus. Sä oot tehnyt sen vaikeamman osuuden jo. Jossain vaiheessa, kun meille tulee tähän maailman tekoälykamerat, jotka tallentaa myös hajun. Ja sitten kaikilla on tietokoneessa semmonen aukko, missä tulee tietynlaisia hajuaromeita. Ja sä saa ne hajuaromit, mitä tää videokamera kaappaa, niin tällä hetkellä sä haistaisit kaksi asiaa. Testosteronin sekä hevosen paskan. Jes, 4 vielä. Ei mitään. Se on vaan työtä. Sinä nostat sen jalat ylös asti. No niin, sinne, sinne niin pidä. Hyvä. 3 vielä. Ja mennään. Pidä. 2 vielä. Ylös vaan. Jes, ja 1 vielä. Ja itse työnnät ylös. Ylös nyt. Itse työnnät. Pidä. Pidä siinä. Pidä nyt. Hyvä. Pidä, työnnä vastaan. Hyvä, se on siinä. Mahtavaa työtä. Sehän meni aika näppäräksi. Toi eka liike, mikä me tehtiin, ja toi sarja, mikä me tehtiin, tai kaksi aika kovaa sarjaa, niin vittu, on kivi kova. On pumpissa. Ei sormi vittu uppoa. Ei uppoa, täällä uppoa. Täällä masussa se uppoo, mutta täällä reisissä se ei uppoo. Se on painessa. Nousepa ylös ja heilutapa vähän reisiä meillä. Katsotaan miten ne. No tuohon. Katsotko se oikein höllyy tosta. Ai. 1,5 vuotta kun sitä reeni alla.
1.3. Tai siis... 1.3 on kyllä matemaattisia numeroita nyt. 1.37. Se on sellainen timeri puhelimessa, missä katsoo kaiken. Riku on analyyttinen. Hyvä. Me tehdään yksi tuossa vielä. Sitten me mennäänkin jalkaperäisen kimppuun. Voi vittu. Jep. Sanois muuta. Oh yeah. 1. Muscles. 2. Big muscles. 3. Oh yeah. 4. 5. Fucking love 6, this. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, auta enemmän. 25. Oh yeah, se oli hyvä. Loistavaa. Kyllä. Ja hikoltiin jo tuossa tota... Ennen kuin se otettiin treenaa, Riku Rikas on jo ihan loppu. Riku, sä tuli toiselta puolelta planeettaa tänne treenaamaan, niin nyt me sitten treenataan. Niinhän me treenataan. Nyt me treenataan. Hää? Sulla on kevyt setti vielä siinä edessä, että tota... Ihan muutama hassu avustettu toisto. Joo. Ja sitten alkaa vaikea osuus taas, eli... Jalkaprässi. Ja työnnä. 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 Ei polvi sisään. Työnnä. 3 vielä. Työnnä. 2. Työnnä. 1. Työnnä. Hyvä, Lukko. Kuka sanoi tämän? Kirjoita kommenttikenttään. Levyä Lisse. Lisse levyä. Kuka sanoi näin? Kommentoi. Oikein vastanneelle annetaan 10 pistettä ja Buller-papukajan merkki. Meikäläinen hakkas tuossa välissä jo pari suoraa sarjaa Flyssa ja superinä tota mun ihanaa pekdekkikonetta, niin tehdään tässä sillä, että Riku pudottaa 3:sta 2:een. Ja sit mä heitän sit superina tän. Mä luulen, että rintaosuus olisi sit siinä. Ja sit mä teen vähän olkapäitä ja sit ojentajia. Mutta mä luulen, että mä teen vähän jotain dippiä ja kapean penkin tynkää, missä niinku aktivoutuu myös sitten rinta lisää ja olkapäät. Että ojentajat mulla nyt on aika hyvät, niin tota, tykkään tosi paljon. Niin kuin on puhunut monessa jaksossa, että kolmijakoisen paras juttu on se, että sä voit tehdä niinku kapeita punneruksia ja liikkeitä, niin kuin etuvipareita, joissa aktivoituu koko solu, se pumppi pysyy siinä, niin se on vaan mahtava fiilis. Mä vihaan sitä, että sä teet niin kuin yhden lihaksen, sä oot hyvä pumpi siihen ja sitten se pumppi katoo, kun sä oot tekee toista lihasta, niin pysyy se pumppi vähän niin kuin koko reenin ajan yllä. Yeah. Jatkuu. Yes. Jatko vaan. Jotenkin tuo toinen puoli kierros vastaa vähän enemmän. Mä luulen, että tää vähän höljy. Hassu. Jotain siinä on vähän vielä. Sitten tätä loppuu vähän. Feng Shui kuntoon. Mä oon tässä koko ajan mukana. Mä oon koko ajan mukana. Tässä ei ole pelkästään sun valmentajas, eikä sun läskinarkkari tausta, jonka yli sä tuut pääsemään, vaan tässä on musta tuhansia ihmisiä kattomassa siellä. Nyt mä annan sulle vittu sitä painetta. Ne nauraa sulle, jos sä olet pelleillä. Ne nauraa sulle. Ne tulee sun kanavallekin nauraa sen jälkeen. Nyt näytä meille kaikille, mihin susta on. Tää on vikasäämmönen kova sarja, eikö niin? On. Noniin. Mä oon tässä mukana. Sun ei tarvitse mitään muuta, kuin tehdä tuota tuttuu liikettä, jonka sä osaat jo. Laita silmät kiinni, löydä se oma paikkansa. Keskity hengittämiseen. Mene syvään paikkaan. Saat tuottaa niin paljon aggressioa tähän, kuin haluat.
Kaikki kiukku, paha olo, saat vittu vaikka itkeä, se on mulle ihan sama. Mut sä et lopeta ennen kuin mä annan sulle luvan. Nyt on aika näyttää. Nyt on aika toteuttaa. Sit vaan, kahvat on sun kaverit. Sit lähet työntämään, sieltä lähtee. Työnnä yksi, hyvä. Vahvasti, työnnä voimalla nyt saatana. Yes. Kantapäällä työnnä, kantapäät työnnä, kantapäät työnnä, hyvä. Juus näin. Mennä vaan. Jes, älä luovuta. Sä et luovuta. Tää on sun sarjas nyt. Tää on nyt sun hetkes. Työnnä! Nyt kuunnellaan! Työnnä nyt! Ai mennä nyt! Happi! Paina! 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 Happi! Työnnä! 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 Kerä itses! Hengitä hetki! Työnnä! Työnnä itse! Rautu! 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 Hengitä! Kerä itses! Siin me työskennellään! Siin mennään! Ja mennä vaan! Työnnä nyt! Yes! Ja lisää! No niin, käy sitä kiukkua vaan! Anna yes, lisää! Työnnä! Yks vielä! Työnnä, saatana nyt! Työnnä! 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 Yes, lukko! Oot ansainnut mun kunnioituksen. Se oli tosi hyvä. Ja Riku, sä oot nyt kiireessä tulessa reenannut. Meillä on palkinto tähän. Kiiras tuli lippalakki. Ne ei ole vielä saapunut, mutta sä saat sen, kun se tulee. Mutta sä saat kunnian kirjoittaa nimensä kiirastulen seinälle. Sä oot sen ansainnut. Sä oot treenottaa kovaa. Sä näytit, että susta on tähän. Käsi tärisee vähän tätä venaa hetki. Venaa, hengitä, oksenna välissä. Ja kaikki rauhaa. Me tehdään taakareisia ihan kevyesti. Ihan vaan niin kuin, tiedätkö, ei pakkotoistoja, ei failureja, ihan vaan niin kuin höpö hommia. Eli ota 10 minuuttia jos tarvii. Joo. Palauta. Mä suosittelen seisomaan, ravista jalkoja. Joo. Se pumppi pahenee tässä vielä hetken aikaa, eli tuossa oli sen verran intensiteettiä, että voi mennä muutama minuutti niin kuin, ennen kuin sä palaudut. Joo. Tää on hyvä meno. Jep. Tälleen me reenataan. Fucking hell. Oi hei. Aika kivasti kyllä reeni kulkee niinku, vaikka tässä vähän sluipattu, tehty muita elämänosa-alueita, mutta lihakset heräs heti niinku henkiin. Kato, jos mä saatais nyt noita nyrkkelyreenejä käyntiin nyt ensi viikolla taas. Koitetaan kovasti rakentaa tuonne hevostallien luokkaan semmonen nyrkkelkulman. Meillä on säkit, mulla on kaikki vehkeet kyllä valmiina, ettei tarvitsisi ostaa mitään. Pitää platformia. Sitten käydä vähän taas treenileireillä hakemassa ohjelmia, mitä mä voisin sitten omatoimisesti jatkaa. Se nyt toki on se, että pitää oppia footwork, lyönnit ja näin. Mutta ideana on kamppailu. Niin mun pitää sparraa paljon. Että se ei ole vaan, että me hakataan säkkiä mitään kuntonyrkkeilyä, vaan niin kuin, että mua pitää hakkaa turpaa. Mun pitää olla tottu siihen, että mua lyödään ja näin. Mikä oli ihan kivaa. On mulla itse asiassa nenä vieläkin vähän kipeä viime leiriltä, mutta en mä tiedä. Mä tykkään haastaa, mä tykkään olla siinä epämukavuusalueella ja sietää sitä ja saavuttaa sen epämukavuusalueen kautta sitten tulosta, niin tuo nyrkkeilyreeni niin kuin näitte viime jaksossa, niin kyllä se haastoi mua niin kuin, että ihan piippu keuhkoista asti ja kroppa täris vaan ja hoksetti. Että se on se, mistä mä nautin eniten. Ja jotain kardio-hommia pitää niin kuin tähän tehdä. Semmoinen tasasykkäinen cross-trainer-kardio ei hirveästi auta tuohon. Vaan se pitää olla high intensity, sykkeet korkealle, kestää sitä ja
se iso lihasmassan määrä kuluttaa sitä happea, niin se pitää saada niin kuin kuntoon, että se keho jaksaa, että kun käyttää tätä lihasmassaa pitkän aikaa, niin just jotkut metaboliset battle ropeit ja slam ball harjoitukset ja kelkkavedot sun muut, niin ne olisi sitten sellaisia varmaan, jotka tosi paljon auttaisi tuohon, että suunnitellaan, kysytään vähän fiksummat kaverit neuvoa ja lähdetään reenaan ja uusi chapter, uusi luku elämästä. Otsikkoa ei vielä kirjoitettu, niin kaikki on tällä, että mahdollisuuksia. Innossa on omalla tavalla. Ei se nyt ihan samanlainen intohimo, että kehorakennus, mutta katsotaan, se ei niin vielä innostu ja oppii, aina kun oppii ja saa uuden taidon näin, niin siitä mä oon aina innostunut ja tykännyt, että joka kerta, kun on otettu vähän sparria, niin mä oon oppinut uuden jutun ja se on ollut semmoinen niin kuin jes, niin kuin siisti homma. Että ja sitten kaikista siistä juttu on se, että mä saan viettää Tonin kanssa aikaa, että mä tykkään siitä ihmisestä niin paljon, että jos Tonia ei olisi, niin mä tuohon nyrkkelhommaan siis meniskään, että tekisin varmaan jotain muuta täällä sitten, mutta potkase kunnolla nyt. Juus näin! Potkase! Hyvä! 3 vielä. 2. 1. Hieno. Jalan vaihto. Tämä on pakarapotku, mutta myös takareiden tehtävä on lonkkanivelen ekstensio, eli tämä liike. Siksi me tehdään suoralla maastavetoa. Se on takareisliike myös, sä voit käyttää takareita siinä tosi paljon. Me tehdään tavallaan suorilla maastavetoa yhdellä jalalla tässä, eikä tämä on myös takareisliike. Ja nyt jos sä huomaat, kuinka paljon liiku käyttää polviniveltä, niin se yrittää käyttää se takareita tässä tosi paljon. Potkase enemmän vaan. Noin, saat sen pakaran mukaan paremmin kuin potkase kovaa. Jep, hyvä. 4 vielä. 3. 2. 1. Hyvä. Ja minkä takia me tehdään, miksi mä laitan Rikun tekemään tätä nytten? Sen etureisi on niin pumpissa. Ei se pysty edes koukistaa sen jalkaa tällä hetkellä, että saisi kunnon takareiden koukistusta tehtyä, kun se etureisi on niin pumpissa. Joten me tehdään myös sitä ekstensioa nytten ja aktivoida sitä pakaraa myös. Samaan aikaan se joutuu toisella lailla stabiloida, sen lähentäjä aktivoituu, sen tensor fascia lata aktivoituu, sen etureidet käytetään vielä viimeisellä mehut sen stabiloimiseen. Elikkä meillä ei ollut kyykkyä, meillä ei ollut mitään vapaapainojuttua varsinaisesti, niin tää on nyt meidän vapaapainojuttu viimeistelynä tähän. Ja Riku, sä teet tätä 4 sarjaa, sulla on 3 sarjaa nää tehtävän, mutta sä teet samalla painoa. Kyllä sä kestät. Ei saa sen kummallisempaa kuin tehdä vaan. Meikä vei vaan tässä yhden sarjan pois alta. Sit kun mä oon tehnyt mun etuhoukapäät, niin sit sä lähdet tekee, niin siihen mennessä sä oot laittanut toisen jalan sinne telineen. Sä kerät ittees. Riku on rikki. Riku reenas on lujaa. Hieno Riku. Elämän rankin reeni. No, se oli ekaa kertaa, kun reenasitte virallisesti mun kanssa. Mutta Riku on reenannut aina tosi kovaa. Kyllä, että Riku on HC-valmennettava. Mun HC-valmennettavat siis kuvaa niiden treenisarjoja, että lähettää aina treenin jälkeen mulle. Ja sitten me analysoidaan ja katsotaan, mitä pitää tehdä kovemmin ja näin. Ja vaihtaa liikkeitä, lisäpainoa, tiputtaa painoa, vaihtaa tekniikkaa, uutta leveyttä ja näin edespäin. Niin mä tiedän, mitä Riku reenaa ja mitä kovaa se reenaa, niin siksi mä paukutin Rikulle tälleen, koska Riku tuli toiselta puolelta planeettaa tänne tekemään täysiä reenejä. Niin sitten me tänään sitten toteutettiin. Täällä on tosi haastavaa tää lämpö. Riku sai ihan lämpöhalvaukseen kekalla viikolla ja kaikkea ihan vaan pihatöistä. Että se on pieni shokki, että on se 21 asteen ilmastoidussa suomalaisessa kuntosalissa paljon helpompaa reenata kuin plus 30, lähemmäs 40 asteessa. Ja nyt kun me kuvataan, niin me ei voida käyttää se tuulettimia päällä. Eli se ilma seisoo tässä aika kovaa. Jos Riku haluaa esitellä sen housuja, niin ainut kuiva kohta saattaa löytyä tuolta haarovälistä. Aika lailla. Että tämän verran sitä hikeä lähtee, niin kuin, että on kyllä kuuma. Ei ole helpommat olosuhteet, mutta sen takia tämän salin nimi on Kiiras tuli. Helvetin ensiaskel. Sitten mä teen yhden sarjan dippejä vielä ja sitten mä puppaan ojentajia ja sitten me lähdetään grillaan, niin
Eiköhän tätä kamera tältä erää kiinni. Tässä on tarpeeksi treenimatskua. Ja täys treeni pätkä löytyy aina tuolta Patreonin puolelta. Meillä on Patreonissa aina niin kuin uncut, extended. Eli jos tykkää tässä matskusta ja tykkää katsoa näitä juttuja, hönöilyä sun muita, niin Patreonissa vähän pidempi jaksoi sitten. Patreon.com/testotimo. Sieltä löytyy paljon kaikkea muuta. Treeniohjelmia ilmaisia, ruokavalioita ja steroidijuttuja, psykedelijuttuja, asioita, joita me voidaan niin kuin näyttää YouTubessa sääntöjen mukaisesti, niin se on vähän niin kuin mun OnlyFans, niin siellä sitten näkyy vähän niin kuin enemmän asioita, enemmän tätä kehorakennuspuolta, lääkepuolta, mä oon puhunut siellä aika paljon ja puhun siellä ylipäätään ja anaboliset e-kirjat. D-Hit-ohjelma, eli D-Hit High Intensity Training-ohjelma, jota Rikukin käytännössä tekee, niin sekin itse asiassa on tällä hetkellä siellä saatavilla. Time Under Tension-metodi on myöskin siellä ja ties mitä muuta kivaa. Eli treeniohjelmia, lisää matskua, kontenttia, patreon.com/testotimo. Käykää yksi, jos matsku kiinnostaa. Sitten ollaan päässyt grillaamisen pariin. Laitetaanko me näihin suolaan jo? Ei. Okei. Okay. Mutta täällä on flow hyvä. Joo. Lihaa tulee tuolta, häntä ja kalaa vielä lisäksi. Hedelmiä. Kaikilla on kivaa, hyvä fiilis. Illalla sitten vielä vähän grilloksen jälkeen laitetaan tuossa notskia pystyyn. Ja istutaan porukalla notskissa ja kerrotaan nuotiotarinoita. Tällainen kommunilaisten ilta niin sanotusti. Flow hyvä. Kaikilla kivaa. Heimomme on siirtynyt nuotioillalliselle. Erinäiset savukkeet tässä palailee ja kerrotaan iltasatuja. Ja mä ajattelin, että tähän väliin mäkin kerron teille nyt tämän jakson iltasadun. Eli yes. Otetaan tähän tämmönen ryypiskely iltasatu, kun tässä on, ei nyt olla ryyppäämässä, mutta istutaan iltaa. Mies meni baariin. Meni suoraan tiskille ja tilasi baarimikolta tequila-shotteja. Alkoi juomaan niitä yksi, kaksi. Pyysi vain lisää. Kuudennen shotin kohdalla baarimikko kysyi mieheltä, että kuudes shotti jo. Mitäs mies oikein juhlistamassa? Tämä mies vastasi, että ensimmäistä suihinottoani. Ja tähän baarimikko sanoi sitten, että hei, onneksi olkoon. Se on hieno päivä. Seitsemännen meikäläinen tarjoakin sitten sen kunniaksi. Ja tähän mies vastasi, kuule. Jos se toi mällin maku lähde pois mun suusta kuudella shotilla, niin ei se seitsemäskään enää auta. Hyvää yötä.